Jaaha, ja moikka moikka taas tänne YouTuben puolelle. Joo, eli tänne alkaa tulemaan nyt sitten ainoastaan materiaalia ja nämä pysyt sitten myös täällä YouTubessa. Eli näitä et näe missään muualla kuin täällä. Painosta aamulla 79,6 vai 7, mutta alle 80 mennään jo. Niin siinähän nyt sitten ei tule mitään ongelmia tietenkään. Sattuu osaan nämä jutut. No ei sentä. Mutta kohtalaisen kopsakka kunto ja no haasteesta on niinku tullut siinä mielessä vähän uutisia ja vielä vähän niinku negatiivissävytteisiäkin, että mahdollisesti transsukupuolisuus tulee estämään tämän kaavaillun seuraavan ottelun tai kaavailtu, mutta kuitenkin niin kuin, että sieltä on niin kuin haaste tullut. Ja nyt sitten sain eilen tietää puhelussa, että mahdollisesti minun valinta olla transsukupuolinen tulee estämään tämän seuraavan ottelun. Ja kyseessähän on henkilö Magomed Kadyrov. Siis ei mitään häntä kohtaan negatiivista, mutta toinen ihminen tiesi tämmöisen sanoa. Ja tosiaan oli niin kuin sitä mieltä tämä henkilö, että ottelu Magomed Kadyrovia vastaan ei onnistu, koska olen transsukupuolinen. No, mistä tämä johtuu, niin on sitten täysin toinen asia. Onko se jostakin ehkä uskonnosta tai mikä lienee, onko se lopullinen syy tämmöiseen viestintään, mutta mä en tiedä. Enkä ala spekuloimaan sen enempää. Joku siellä hätyy olla ja mulle passaa kaikki. Sittenpä se selviää taso että eka ottelussa ette saa kyllä selville minun tietotaito kautta kuntoa, koska vastustaja ensimmäisessä ottelussa on kyllä sen verran alakanttiin, mutta hattu pois silti hänelle, koska hän on allekirjoittanut sopimuksen ja tulee todennäköisesti pitämään sanansa. Eli tulee paikan päälle ottelussa, jonka minä voitan. Minä näin. Joo, anteeksi. Mutta joo, tänään oli myös sitten mielenkiintoinen päivä, että annoin Ruotsiin nyt 3. haastattelun ja toimittaja, joka haastatteli, on erittäin mukava ja se mun täytyy valitettavasti sanoa, että tämä Suomi on, sanotaanko, sulkeutuneempi erilaisuutta kohtaan. Että Ruotsissa minun on pakko antaa krediittiä nyt Ruotsiin enemmän tässä asiassa, että siellä niinku se sukupuolen rooli on huomattavasti pienempi ja siellä niinku ei tuijoteta sitä statusta, vaan se kysytään, että mikä sun kunto on ja näin. Et siellä ei ole mitään väliä, että mitkä vehkeet sulla on jalkojen välissä tai jos haastat Utmaana på svenska, niin ei siinä tuijoteta sitä juridista statusta. Joo, no mitäs sitten? Asioita on oppinut taas tästä julkisuudesta aivan hiton paljon ja näköjään tämä korkeakoulu vaan jatkuu, että mitä julkisuus tuo ja sitten lieveilmiöt siitä niin on kyllä niin isoja asioita ja aina sitä vaan pölmästyy entistä enemmän. Joo. Mutta summa summarum. Siellä on semmoista spekulaatiota ja tämmöistä spekulaatiota ja kauheata selitystä, mutta sitten, että kuka niistä teosta vastaa, niin niitä on todella vähän. Että niin sanottuja puhemiehiä, naisia, ihmisiä on todella paljon, mutta ne, jotka tekee sen, mitä lupaa, niin on huomattavasti vähemmän. Mistä liian johtuu, en tiedä. Mutta itse kyllä pyrin siihen, että jos jotakin lupaa, niin sen teen. Ja tähän mennessä on kyllä sen aina tehnytkin. Mutta tämä oli tässä
tää ränttääminen, jos voi näin sanoa termin, mutta kiitoksia sulle, että olit katsomassa ja jatketaan seuraavalla videolla. Kiitti ja moi!